ja 70. Kun romaaninkin, vaikka ei piirrä, ei tule mitään. Odota. Nyt mä lähden Saharassa koulusin kuin kaikki. Mitä minä siellä tein? Se on itse olla vaan jossain. Silloin se, kun on paljon hullut, niin sitten yhden voi mennä. Niin kato, minä sanoin, että kun mä saisin itse jotenkin itteni niin en tykkää juoksuisesta. Niin mulle se on kuule semmoista pakkopulla, että pitäisi juoksuista voimaan jälkeen. Tai vaan ihan kauko-ohjelmaa, että ottaa suoraan juoksuun. Mutta sanoppa mitenkä mulla on jo... Me aloitettiin, kato... Täältä Pieksämäelle, mä oon muuta...